Moi, mä oon jääkiekkoilija Samuel Helenius ja sä katsot Duke Showta. Tervetuloa Duke Show'n uuteen jaksoon. Tänään meillä on vieraana jääkiekko SM-liigajoukkueen JYPin hyökkääjä ja alle 20-vuotiaiden maajoukkueen M-bronssimitalisti Samuel Helenius. Tervetuloa. Kiitos. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. Nyt on taas kohta takaisin Jyväskylään. Viimeisiä päiviä täällä järven päässä. Mites tässä? No niin. Sulla on ollut aika vaiherikas vuosi. Ensimmäinen kausi SM-liigassa, JYPin paidassa ja bronssia MM-kisoista, niin hyvin kausi on sujunut, mutta miten itse sanoisit, että sun kausi on henkilökohtaisesti mennyt? Henkilökohtaisesti kans niinku hyvin sanoisin, että kisat meni hyvin ja kyllä pääsi pelaa koko ajan liigaa, niin pitää olla tosi tyytyväinen siihen ja aika hyvin menikin vielä. Hyvin meni kausi. Olet erittäin hyvä jääkiekkopelaaja jo tässä iässä ja siihen on tehty töitä tosi kovasti. Niin mistä aikoinaan sulla lähti kipinä juuri jääkiekkoon? Varmaan Brody ja Faija pelasi, niin varmaan sitä kautta lähti. Mentiin suoraan vuotta vanhempien joukkueeseen, kun ei ollut tainnut olla vielä omaikäistä joukkuetta. Niin siitä se varmaan lähti. Sä oot kuitenkin jääkiekko. Ennen kuin siitä tuli päälaji, niin oliko muita lajeja, mitä kävit harrastaa? Harrastatko monipuolisesti kaiken näköisiä lajeja? Jalkapallo oli kans, mutta se oli niinku tosi vähän aikaa. Piti oikeastaan se valinta tehdä siinä, ja jälkeen totta kai meni edelleen. Sitten on käynyt ajelemassa myös motocrossia, mutta kyllä jääkiekko on aina ollut ykkönen selvästi. Tuleeko vielä haluja lähteä sinne motocrossin radalle välillä? No, tos viime vuonna just puhuin tuossa Fajan kanssa, että välillä olisi kiva käydä ajelemaan. Ei enää oikein aikaa löydy sille. Ehkä se on hyvä, että se on nyt jäänyt sillä, ettei mitään ylimääräisiä loukkaantumisia tule. Aivan. Olet Järvenpään Haukkojen kasvattaja, eikö näin ole? Ja muutama vuosi takaperin siirryit Helsinkiin ja Jokereihin. Mikä oli silloin päätös lähteä Haukoista eteenpäin? No, sanotaan näin, että kun noin Helsingin saat kuitenkin isompia ja sinne hankitaan parempia pelaajia, niin silloin tuntui hyvältä lähteä sinne ja taisi olla niin aika oikea aikakin lähteä, että pääsi niin SM-sarjoihin pelaamaan. Ja tämä oli kyllä oikea päätös siinä vaiheessa lähteä. Jokereissa B-junnossa tuli Suomen mestaruus. Sen jälkeen vuosi A-junioreissa ja 2020 kirjoitit sitten vähän pidemmän sopimuksen JYPin kanssa. Niin missä tulee semmoinen tilanne pelaajalle, että tietää, että nyt ollaan valmis siirtymään SM-liigaan junioreista? Niin, no en mä vielä itse tiennyt sitä, että mä siirryin Jyväskylään, että mä olisin vielä valmis pelaamaan liigaa, mutta kyllä se sitten oikeastaan huomaa, kun rupeaa pärjää vähän reeneissä ja noissa reenipeleissäkin menee hyvin, niin kyllä sitten aika pikkuhiljaa näkee, että on niinku valmis liigatasolle. Aika lailla sillä. Minkälainen tai kuinka iso ero on hypätä sitten niin kuin aikuisten peleihin juniorivuosilta, että kuinka iso se ero on sitten vaikka sanotaan vaikka A-junnuista ja SM-liigan välillä? On se siinä määrin iso, että kun totta kai aikuista äijät, niin voimaa löytyy paljon enemmän kuin junnuilta ja tilanne nopeus on aika paljon suurempi ja kamppailuvoima se on varmaan iso asia tuossa erossa. Se on tosi iso. Sinut valittiin alle 20-vuotiaiden maajoukkueeseen ja MM-kisoihin, jotka pelattiin siis alkuvuodesta Kanadassa.
Mikä oli fiilis olla ensimmäisessä MM-kisoissa ja Suomen paita päällä? No, tosi hieno. Ensinnäkin aina edustaa Suomea on tosi iso juttu mulle. Mutta oli se hieno juttu päästä edustamaan niin 20 kisoissa Suomeen. Ehkä ennen kauden alkuun en olisi ihan siihen uskonut, mutta unelma kävi kyllä toteen, että hieno juttu oli. Oli siis ensimmäiset kisat, pronssimitali kaulassa, tulit kotiin. Jos tulee uudestaan kutsu maajoukkueeseen, niin mitä näistä kisoista jäi taskuun ja mitä opit, jota ehkä tekisit toisin tai samalla laillakin sitten seuraavissa kisoissa, oli se sitten aikuisten kisat esimerkiksi? No, ensimmäisessä arvokisossa ainakin kokemusta karttuu aika paljon, että jos vaikka tänä vuonna palas kisat, niin vuotta niin kokeneempi kuin ehkä nuorempi sinne tulee. Se on varmaan yksi iso asia siinä. Ja ehkä just kokemus sillä, että se on niin auttaa paljon siihen. Kanadassa joudutte olemaan niin sanotusti kuplassa, vähän kaikki lait on nykyään kuplassa. Jos mentaalisesti katsotaan, niin siellä kuitenkin varmaan oli paljon aikaa olla siellä hotellihuoneessa ja miettiä asioita, mutta oliko se liikaa sitten kuitenkin aikaa keskittyä niihin peleihin, että menikö se vähän niin kuin siitä keskittymisestä sinne odotuksen puolelle? No, mä en voi sanoa, että kyllä kun eikä 4 päivää siinä 4 sen sisällä hotellihuoneessa oltiin, niin kyllä se pikkuhiljaa meni odotuksen puolelle, että kun aika pitkästä päivät kävi kuitenkin siihen, pari vikaa päivää aika niin kuin pakosta siellä oltiinkin sillä, että leikkaria pelattiin aika paljon ja ruokaa vaan syötiin ja vähän reinattiin, niin mutta yllättävän nopeasti se menikin, mutta kyllä se vähän odotuksessa meni. Olet tänä vuonna kelvollinen NHL-draftiin, niin mitkä sun odotukset on sen suhteen? No, odotuksia sillä, että olisi taas siisti saada se varaus, että se on niinku seuraava steppi sitten uralla. Ja sen kyllä tiedosti, että pitkä matka vielä edessä kuljettavana. Mutta jos sen varauksen saisi, niin olisi kyllä siisti juttu. Sanoit, että on pitkä matka vielä kuljettavana, mutta mitä itse luulet, että kuinka pitkä aikaväli on se, tulee tehtyä mahdollisesti se harppaus sitten lähteä sinne NHL? Lähdöstä varmaan voisi puhua vaikka varmaan 3 vuotta, että kyllä siinä aikana varmaan sitten rupeaa tässä kaverissa sen verran lihasta, että siellä karkeloissa pärjää sitten. Varmaan niin kuin siitä eteenpäin, että 3 vuotta eteenpäin mä luulisin. Kausi loppui hieman aikaisemmin teillä tänä vuonna, mutta kuinka pitkään yleensä pidät taukoa, kun kausi loppuu siitä, että lähdetään sitten jo valmistautumaan seuraavaan kauteen? Itse pidän noin 1 viikon taukoa. Sitten alkaa kyllä taas reenaaminen täysillä ja hommat niin kuin eteenpäin menemään. 1 viikko se on. Mitä siinä 1 viikon aikana kerkee tekemään? Siinä kerkee tekemään vaikka mitä, mutta minä oikeastaan puhdistaa käytännössä kautta, on mennyt kausi mielestä ja aletaan niin kuin miettimään seuraavaan. Että siinä vähän rentoutuu ja mietitään, että mitä se voisi tehdä tässä. saa niin kuin nauttia ajasta vaan rauhassa. Sitten kun harjoittelu alkaa, niin mitä kaikkea kuuluu sun harjoitteluun? Alkuun se on varmaan sen 1 viikon jälkeen ihan aloitellaan pikku aerobisella reenillä, että saa vähän paikkoja taas tottumaan sen reenimäärään. Sitten lähtee ihan taas niin kuin normi arkea. Käsissä tarkoittaa sitä, että punttia aika paljon ja sitä aerobiaa just, että jaksaa sitten kaudella pelata. Se on aika pitkälti sitä vaan. Miten harjoittelu eroaa sulla ennen kautta ja sitten kauden aikana? Kesällä harjoittelumäärät on isompia kuin kauden aikana. Se on varmaan niin kuin yksi suuri siinä, että kauden aikana ei pysty niin paljon reenailemaan, kun pelet painaa sinne. Sitten jos mennään vahvuuteesi, niin miten itse koet, että mikä on sun vahvuus jäällä? Jäällä varmaan tuo ulottuvuus, että kaverini. Siitä on aika paljon hyötyä. Sitten mä tykkään myös tässä fyysisessä pelissä, sekin on varmaan yksi mun vahvuus. Siinä aika lailla, niin jos pari pitäisi sanoa. Yleensä puhutaan jääkiekon pukukopeista ja siellä on erilaisia hahmoja. Sieltä löytyy huumorimiehiä ja sitten on niitä hiljaisia, niin
Minkälainen pukukoppi pelaaja on Samuel Helenius? Meikäläinen aikaisin, varmaan siinä keskivälissä. En mikään ihan äänekkää, mutta sitten välillä kyllä juttua kanssa löytyy. Et sellainen, sanotaan näyttää aika normaali. Normaali kaveri siellä. Ja sitten mennään noihin välineisiin. Meillä on katsoja, jotka on kiinnostunut eri lajien välineistä, mitä urheilijat käyttää. Niin kerrotko vähän, että minkälaista mailaa suosit, minkä merkkistä, miten valmistelet sen itselle semmoiseksi, että se on just sopii sulle lapaa. Ja entäs sitten luistimet ja muut välineet, niin kerro vähän sun välineistä. Mailat ja kaikki kamat oikeastaan on Bauereita vai Jyväskylässä, että se on niiden sopimus. Mä tykkään tällaista Bauere Nexus-mallista, että siinä on Flexia 102 tällä hetkellä ja lapaika sellainen käyrä, että mä olen ihan junnusta asti sillä. Ja, että sillä tällä hetkellä mennään ja järkkätyyli ehkä vähän sellainen kärkiteipit siihen päähän ja vähän paksumpi sellainen tuppi, että saa hyvä otteen siitä. Ja sitten luistimet on ihan Supreme Bauerista, että niillä mennään, ne on oikeastaan aika kaupan malli. Mä en hirveästi mitään tykkää niin muuta. Eli niillä kärkiteipeillä tehdään sitten niitä kärkitikkoja paljon. Ei ehkä näillä käsillä, ne on ihan hienot, että tykkään pelata niillä. Aika ajoin Suomesta tulee tällaisia sukupolvia, eli tulee liuta maalivahteja, tulee liuta puolustajia ja sitten jonain vuonna tulee hyökkäjiä. Niin sun sukupolvi, niin mitä luulet, että mihin sun sukupolvi niin kuin sijoittuu sitten, että mistä teidät tullaan muistamaan sitten 20 vuoden päästä, kun ollaan sohvalla ja muistellaan niitä menneitä? Varmaan on aika tasa sillä, että kyllä me saamme aika hyviä hyökkäjiä ja puolustajia tässä meidän ikäjakaumassa on. Ja kyllä veskarikki aika hyviä. Että vähän nyt tällä hetkellä vielä vaikea sanoa sillä, mutta vaikka aika tasaisesti. Mitäs sitten jääkiekko, niin seuraatko vapaa-ajalla muita liigoja ympäri maailmaa? No NHL, yleensä katson niin pelien tulokset ja joskus highlightit, jos suomalaiset onnistunut hyvin, mutta NHL oikeastaan tuloksista ainakin. Että välillä highlightteja, jos tulee primetimeja, niin totta kai niitä katsotaan. Oikeastaan siitä ei liigoa. Onko tiettyjä pelaajia tai pelejä, mitä sitten niin kuin erikseen odotat, että jos on esimerkiksi sanotaan vaikka, että Ovechkin ja Crosby pelaa vastakkain, tai sitten vaikka Edmonton ja Calgary. Onko sulla tällaisia, mitä sä odotat sit kauden aikana, että niitä tulee aina enemmän katsottua? Ei mulla oikeastaan sillä tavalla, että kyllä tulee katsottu, mutta playerit totta kai. Mm. Niitä tykkää katsoa. Niin paljon panosta pelissä, niin ne on hienoa katsottavaa. Ehkä ne. Mites sitten jääkiekon ulkopuolelta, niin kuinka sä rentoudut, jos sitä vapaa-aikaa jää? Varmaan olevan kavereiden kanssa tai perheen kanssa viettämään ihan aikaa. Se on varmaan sillä, että saa vähän ajatuksia pois jääkiekosta. Sitten tähän lopuksi, niin minkälaisia terveisiä haluaisit lähettää meidän katsojille, sun faneille ja kaikille jääkiekoystäville? No, kaikille totta kai terveyttä tässä tilanteessa. Ja, hyvää kesää vaan kaikille. On hyvä kelitty tähän mennessä, niin mikä sen parempaa. Näin on. Eli Samueli urheilijaelämää ja jääkiekkoelämää voi seurata Instassa. Ja kiitos Samuel vielä kerran haastattelusta omasta ja Dukeson puolesta. Ja paljon onnea M-pronssista ja kaikkea menestystä uralle. Kiitos paljon. Kiitos.